Hitleri on pomo. Kaikki muut makaa sen päällä tai vieressä. Tiiteripää meni sen pään päälle. Sieltä tuli taas. Tuli. Oma toimimatkaaja. No hauskan näköisiä, kun näyttäisi ihan, että toisilla olisi korvat pystyssä. Oikein ne ei saa. Menkääs nyt kuulkaa, nyt sieltä tulee koko kööri. Ota kuulkaa, iskä on vielä kusessa teidän kaa täällä. Mene nyt väärään suuntaan, kaveri. Se kun oli viereskelet aika messeviä kärviä.